Länsi-Roman valtakunta oli luhistumassa 400- ja 500-lukujen taitteessa. Valta vaihtoi omistajaa tyrannien ja petoksen pyörteissä. Tämän myrskyn kurimuksessa filosofi Boethius kirjoitti yhden Euroopan historian merkittävimpiä teoksia. Dante Alighieri ylistää taivaallisessa komediassaan Boethiusta sanoen, että hän on siunattu sielu, joka paljastaa petollisen maailman jokaiselle, joka kuuntelee häntä. Boethiuksen kirja on tutkielma kohtalon oikuista, vallan turhuudesta ja siitä, mikä elämässä on todella arvokasta. Hän muistuttaa meitä, että fortunan kehrä voi nostaa ja syöstä alas kenet tahansa, mutta vain ne, jotka ymmärtävät todellisen viisauden, eivät horju sen pyörteissä. De Consolatione Philosophiae. Vuonna 523 ajanlaskun jälkeen roomalainen filosofi ja poliitikko Boethius koki elämänsä täydellisen mullistuksen. Hän oli uransa huipulla. Virassaan hän oli heti kuninkaan jälkeen valtakunnan vaikutusvaltaisin henkilö. Rooman yli 1000-vuotinen valtakunta oli kuitenkin rappionsa vaiheella, ja myrskyävä ja epävakaa maailma sekoitti hallitsijoiden päät, langettaen heidät tyranniuden hulluuteen. Tästä kärsivät juuri he, ketkä olivat lähimpänä vallan huippua. Kun Boethius menetti kaiken ja joutui tyrannin vainon alle, hän ei vainnut epätoivoon, vaan loi ajattoman teoksen, joka syväluotavasti tutkii onnen, viisauden ja kohtalon saloja. Valtakunnan vallan ytimessä elänyt filosofi kirjoitti teoksen De Consolatione Philosophiae. Teoksessaan Boethius käsittelee kohtalottaren eli fortunan armottomia toimia, ja kuinka me emme saa unohtaa sitä, mikä elämässä on todella arvokasta, edes silloin, kun maailma tuntuu romahtavan ympärillämme. Tämä teos ei ole kuitenkaan pelkkä aikaan sidottu kuvaus Rooman rapistuvasta järjestyksestä, vaan se paljastaa ikiaikaisen viisauden salat, tarjoaa avaimet itsetuntemukseen vuosisatojen yli ja haastaa meidät pohtimaan, mitkä voimat ohjaavat elämäämme, mitä kontrolli todella on ja mitä tarkoittaa todellinen vapaus. Fortunan leikessä kuitenkin myös viisaimmat unohtavat nämä tosiasiat. Kohtalottaren kehrän pyörteissä ihmiset tuntevat itsensä täysin voimattomiksi, kuin syksyn viimeiset lehdet, joita kylmä, avomereltä vyöryvät myrskytuuli riepoittelee. Tämä on ikiaikaisen viisauden lohtulaulu, eli vastamyrkky kohtalon kovalle kouralle. Ylpeällä oikealla kädellään kekrää kääntää, virraten lailla oikukkaan Euripeen, niin hän, julma, hirveät kuninkaat maahan polkee, sekä alistetun nöyrät kasvot hän, petollinen, nostaa. Eikä kurjaa hän kuule tahi itkusta välitä, aiheuttamilleen ruikutuksille tämä ankara vain nauraa. Näin hän siis leikkii, todistaen voimiaan, suurenmoisella spektaakkelillaan, kun joku nähdään yhdessä hetkessä joutuvan onnesta hävitykseen. Näin kirjoittaa Fortunasta Anicius Ammas Boethius teoksessaan De Consolatione Philosophiae, rouva-filosofian lohtulaulu. Teoksessaan hän kertoo, kuinka elämänsä synkimmällä hetkellä hän kohtasi rouva-filosofian, muinaisten tietäjien viisauden lähteen henkilöitynä. Teos on dialogi Boethiuksen ja rouva-filosofian välillä, jossa vuorottelee eri runomittoihin sävelletyt laulut ja proosa. Kääntämäni runo on rouva-filosofian laulama, ja se on teoksen toisen kirjan ensimmäinen runo. Runossa hän kuvailee, kuinka fortuna hallitsee ihmisten kohtaloa ja onnea.
tapahtuu pyörittämällä kekräänsä, eli kohtalottaren kehrää. Kekrän pyöriessä kukin siihen kiinnittynyt henki joutuu sen pyörteisiin. Ylhäälle ylpeästi asettunut kuningas, vaikka olen kuinka pelätty ja halliten rautaisella otteellaan, vääjäämättä tippuu asemasta tuhoon. Jokaisella pyörähdyksellä vuorostaan taas alhaalla oleva nostetaan onnensa huipulle. Ja jos hänestä ei löydy viisautta nähdä huumaavaa onneaan pidemmälle, hän voi erehtyä luulemaan saavuttamansa asemaa lopilliseksi. Vääjäämätöntä on kuitenkin kohtalottaren kehrän toimet, ja mitkä tahansa rikkaudet tai kunnia-arvot kelle tahansa suodaan, on hän tuomittu ne myös menettämään. Kohtalotar on kaikesta tästä tyystiin riippumaton ja välinpitämätön. Siksi hänen sanotaan nauravan toimeensa uhrien ruikutuksille. Tästä syystä häntä kuvellaan epiteeteillä julma, petollinen ja ankara, sillä meidän perspektiivistämme kohtalon toimet vaikuttavat toimivan täysin vailla armoa. Fortunan sanotaan omaavan 2 kasvot. Yksi johdattelee kauniisti hymyillen onnen ja menestyksen polulla. Toinen taas nauraen julmasti tuhoaa ihmisten onnen ja vie heiltä pois kaiken, mitä he pitivät arvokkaana. Rouva filosofian lohtolaulun sanoma on kuitenkin mitä eriskummallisin näkökulma meille maan tallaajille. Hänen mukaansa juuri se, mitä me kutsumme hyväksi onneksi, on vahingollista, ja taas huono onni, viedessään pois yltäkylläisyyden loistosta, tuo meidät lähemmäksi totuutta. Tämä sielullemme synkkä näkemys ei suinkaan ole helppoa niellä kenellekään, ei edes suurelle filosofille Boetiukselle. Boetius, läntisen Rooman viisain. Jos on koskaan ollut joku, joka on saanut toden teolla kärsiä Fortunan kekrän pyörteissä, niin se on Boetius. Hän oli 400 ja 500 luken taitteessa elänyt filosofi ja poliitikko, joka eli suuren muutoksen aikaa. Ikiaikainen järjestys, joka oli pitänyt antiikin yhteiskuntia kasassa, oli pikkuhiljaa sortumassa tyrannien päähänpistojen toimesta. Hänestä käytetään usein nimitystä, viimeinen roomalainen, ensimmäinen skolastikko. Rooman armeijassa palvellut germaanipäällikkö Odoaker kukisti vuonna 476 viimeisen Länsi-Rooman valtakuntaa hallinneen keisarin Romulus Augustuluksen ja nousi Italian hallitsijaksi, kuitenkin muodollisesti Itä-Rooman keisarin alaisena. Hän säilytti monia Rooman hallintorakenteita ja ennen kaikkea hän kohensi senaatin asemaa nimittämällä sen jäseniä valtakunnan tärkeimpiin virkoihin. Boetius pärjäsi hyvin tässä valtakunnassa ja nousi jo hyvin nuorena Rooman senaatin tärkeimpiin asemiin. Myöhemmin hänen poikansa seurasivat hänen jalanjäljissään, samalla kun hän itse nousi valtakunnan vaikutusvaltaisimpaan asemaan heti kuninkaan jälkeen. Boetius oli siis äärimmäisen suurta arvovaltaa omava mies, niin poliittisesti kuin filosofisesti. Hän on kirjoittanut toistakymmentä kirjaa sekä kääntänyt useita Aristotelen teoksia latinaksi ja valtiollisissa hallintotehtävissään aina noudattanut antiikin filosofian ihanteita palvellessaan kansan ja valtion hyvinvointia. Vuonna 493 Italian kuninkaaksi nousi koottipäällikkö Theoderik Suuri, annastaen vallan edelliseltä hallitsijalta Odoakerilta. Theoderik hallitsi kuitenkin pitkään hyvin viisaalla ja vakaalla otteella, tunnustaen Itä-Rooman keisarin ylivallan. Theoderik pyrki herättämään henkiin lännessä antiikin loiston väkevöittämällä kuningaskuntansa roomalaisia juuria germaanisella elinvoimalla. Hän salli Rooman senaatille vapaat kädet valtakunnansa muinaisen järjestyksen ylläpidossa ja hoitamisessa. Vuosikymmenten saatossa kuitenkin Itä-Rooman ja Goottien kuningaskunnan liitto alkoi repeilemään, niin geopoliittisten kuin myös teologisten syiden johdosta. Keisari idässä alkoi antamaan poliittista painetta länttä kohti. Theoderik, joko vainoharhaiseksi tulleena tai vain varoittavaksi esimerkiksi, tiukentaa otettaan senaatista ja alkaa vainota senaattoreita, joiden hän uskoo juonittelevan Rooman valtakunnan jälleen yhdistymisen puolesta. Vuonna 523, aivan yllättäen, Boetius sekä muutama muu senaattori vangitaan tekaistuin syytöksin. Boetiusta syytetään maanpetoksesta sekä ihmisarvoa häväistävästä toiminnasta. Näin ollen suurvaltojen erimielisyydet saa aikaan konfliktin, jossa monen väliin jääneen elämä aivan yllättäen pyörähtää päälailleen. Menettäen kaiken,
mitä he olivat tähän asti pitäneet arvokkaana. Tämän yhteen törmäyksen kirkkain kipinä on Boetiuksen kirja, Rouva filosofian lohtulaulu. Boetius kirjoitti tämän ollessaan vangittuna Paviassa, Pohjois-Italiassa. Yksi aikansa viisaimmista, vaikutusvaltaisimmista ja arvostetuimmista ihmisistä piruu nyt vankina, kaukana ystävistään täysin yksin, katkerana, alistettuna ja nöyryytettynä. Jäljelle on jäänyt vain kurja kaiku, muistuttamaan kukoistuksensa iloista. Silmät sokeana ylitse vuotavista kyynelistä hän solvaa kohtalon kouraa, joka sallii pahojen ihmisten menestyksen. Hän ihmettelee, kuinka Jumala on voinut sallia sellaisen maailmanjärjestyksen, jossa hyvät saa palkkion toimistaan ainoastaan Isän kädestä, kun yhtäkkiä ikiaikainen viisauden hyve ilmestyy hänelle rouva filosofian muodossa ja aloittaa saarnansa todellisen onnen ja korkeimman hyvän olemuksesta. Näin ollen aloittaen lohtulaulunsa. Kirjan toisessa kappaleessa rouva filosofia käsittelee kohtalottaren, eli Fortunan oikkuja, ja sitä, kuinka ihmiset eivät kykene näkemään hänen kehruutoimensa todellista luonnetta. Hän sanoo, ihminen, mikä sinua vaivaa? Mikä on sinut suruun ajanut ja langettanut veisaamaan valitusvirttä? Olet varmaan nähnyt ja ymmärtänyt jotain yllättävää ja epätavallista. Oletat, että kohtalotar on muuttunut sinua vastaan. Mutta olet väärässä, sillä niin hän on ieti toiminut. Se on hänen luontonsa. Sitä vastoin, kanssakäymisenne parissa, hän on säilyttänyt muuttumattomuutensa muuttuvaisuudellaan. Aivan kuten silloin, kun hän sinut viekoitteli, sotkeenutti keinotekoisen onnen pauloihin. Olet nyt päässyt jyvälle tämän sokean jumalattaren monitulkintaisista kasvoista. Hän, kuka itsensä verhoaa toisille, on sinulle suoraviivaisesti paljastanut todellisen itsensä kokonaisuudessaan. Jos hänet hyväksyt, niin kulje hänen tietään, mutta jos tämä oivukkuus saa polvesi tutisemaan, erkaannu hänestä, sillä leikkinsä ovat kohtalokkaat. Kun Boetius on ensimmäisessä kirjassa vuodattanut katkeroituneen sydämensä sisällöt ja manannut kaiken maan päällä olevan, rouva filosofia aloittaa lieventävät hoitonsa. Ensimmäinen askel on saada Boetius ymmärtämään, kuinka Fortunan tulee suhtautua. Fortuna ei pidä vihata eikä liioinkaan palvoa, vaan ymmärtää hänen luonteensa ja asema maailmankaikkeuden suuressa järjestyksessä. Rouva filosofian avulla Boetius ymmärtää, että elämän todellinen arvo ja tarkoitus eivät perustu ulkoisiin saavutuksiin, vaan siihen, kuinka hän kantaa itsensä ja kohtalonsa maailman myrskyissä. Tämä on tie pysyä uskollisena sille tehtävälle, joka meidät on maan päälle tuonut. Rouva filosofia sanoo, vaan älä luulekaan, että kävisin jääräpäisesti sotaa Fortunaa vastaan. Sillä on niin, että hänessä ei ole laisinkaan petollisuutta, vaan hän ansaitsee todellista kiitosta, nimittäin kun hän paljastaa itsensä, tuo esiin oikeat kasvonsa sekä luonteenpiirteitään julistaa. Et ehkä vielä ymmärrä, mitä sanon. Ihmeellistä on se, mitä ajan takaa. Siksi pystyn hädin tuskin pukemaan ajatusteni sanoiksi. Toden totta. Mielestäni vastustaessaan Fortuna on enemmän eduksi ihmisille kuin suotuisena. On totisesti pelkkää silmän lumetta, kun hän suotuisena näyttää viehättävältä antaessaan vaikutelman menestyksestä. Totta on taisin se, kun muuntautuessaan hän näyttää arvaamattomuutensa. Tuo toinen pettää, kun taas tämä opastaa. Tuo toinen sitoo valheeseen hyveellistä vaikutelmasta nauttivien mielet, kun taas tämä vapauttaa tiedolla menestyksen hauraudesta. Niinpä voit nähdä tuon toisen ailahtelevasti virtaavana aina itsestään tietämättömänä, tämän taasen selväpäisenä sekä sisukkaana ja tervemielisenä vastakkaisuuksensa harjoittamana. Lopuksi, menestystä tuodessaan, hän viettelyksillään vetää eksyksissä olevat pois todellisesta hyvästä, kun taas vastustaessaan, useimmiten, hän pitää koukullaan takaisin palanneet todellisen hyvän luona. Aretee, tie itsetuntemukseen. Tämä tuo meidät ikiaikaisen viisauden keskeisimpään teemaan, joka tunnetaan Välimeren alueella Delfoin orakkelin ajoista lähtiessä noin gnoti sauton, tunne itsesi. Tämä on kautta aikain ollut viisausperinteiden perusta. Nykyään ymmärrämme tämän aiheen etiikkana. Traditionaalista etiikkaa ei tule kuitenkaan sekoittaa modernin sekasikiön, jota kutsutaan etiikaksi.
Tämä moderni riena ei ole mitään muuta kuin tekopyhää syyllistämistä, jolla pyritään kiilottamaan omaa peilikuvaa kontrolloivien säännöstöjen avulla. Lainatakseni rouva filosofiaa, etiikan irvikuva sitoo valheeseen hyveellisestä vaikutelmastaan nauttivien mielet. Itsetuntemuksen keskeisin termi on kreikaksi aretee. Usein käännöksenä tälle tarjotaan sanaa hyve, mutta tässäkin on suuri väärinymmärryksen mahdollisuus modernin maailman piirissä. Aristoteleen määritelmän mukaan aretee tarkoittaa sitä, kun joku tai jokin toteuttaa luontaista olemustaan täydellisesti. Hyvä puukko on hyvä, kun se on terävä. Savupiippu on taas hyvä vetäessään hyvin. Ihmisten kohdalla tämä kaikki on tietysti jotain paljon monimutkaisempaa, mutta se voidaan mielestäni kiteyttää siihen, että ihminen toimii täyden potentiaalinsa mukaisesti tai saa mahdollisimman paljon hyvää aikaan. Yksi hyvä väylä parempaan käsitykseen on ymmärtää areteen etymologisia juuria. Se on vahvasti kytköksissä sanskritin kielen sanaan reta, joka tarkoittaa taivaallista tai pyhää lakia, eli se järjestys, joka saa mahdollisimman paljon hyvää aikaan. Reta on ikiaikainen kosminen järjestys, jonka varaan koko olemassaolo perustuu, ja viisasperinteiden syvin tehtävä on mukailla tätä järjestystä. Esimerkiksi latinan sana ritus on sukua sanalle reta. Tällöin riitti tai rituaali on toimintaa, joka sitoo toimittajansa olemassaolon perustavaan järjestykseen. Platonilaisen koulukunnan tulkintakehys auttaa meitä saamaan selkoa tähän kaikkeen. Tämä on olennaista, sillä Boethius oli latinankielisen Rooman tärkeimpiä platonilaisen valtakunnan edustajia. Platonilainen koulukunta on filosofien perimyslinja, joka välitti Platonin opetuksia osana ikiaikaista perenniellistä viisautta, soveltaen sitä kreikkalais-roomalaiseen maailmaan. Sen keskeisimpiä edustajia olivat Plotinus ja Jamblikos. Platonilaisen koulukunnan edustajien pyhä tehtävä oli tarjota harjoitteita, joiden avulla sielu saavuttaa mystisen yhteyden korkeimpaan tai todelliseen hyvään. Juuri tässä kontekstissa rouva filosofian sanat on hyvä tulkita. Lopuksi, menestystä tuodessaan hän viettelyksillään vetää eksyksissä olevat pois todellista hyvästä, kun taas vastustaessaan, useimmiten, hän pitää koukullaan takaisin palanneet todellisen hyvän luona. Oma tulkintani on, että platonilaisen koulukunnan korkein hyvä viittaa samaan asiaan, mitä vedalaisen perinteen parissa kutsutaan retaksi. Ja taas areteet tai hyveet ovat ne koukut, joilla kohtalotar pitää sielun yhteydessä olemassaolon todelliseen järjestykseen. Soveltaen Plotinuksen ensimmäisen Enneadin toisesta esseestä löytyvää ymmärrystä areteesta, tämä tarkoittaa sitä, että kardinaalihyveet, kuten oikeudenmukaisuus, viisaus, rohkeus ja tervemielisyys, kuljettavat sielun katharsiksen läpi itsetuntemukseen. Sielun orjuus tietämättömyyden luolassa. Platonin valtiosta löytyvä kuuluisa luolavertaus auttaa meitä paremmin hahmottamaan tämän asian. Sokrates esittää kyseisen asian seuraavasti 7. kirjan alussa. Kuvittele luola, jossa on joukko vankeja kahlittuna. Heidät on sidottu niin, että näkevät vain luolan takaseinän, eivätkä he kykene kääntämään päätään katsoakseen taakseen. Heidän takanaan on suuri kokko, ja heidän ja tulen välissä kulkee erilaisia siluettiesineitä. Nämä esineet heittävät varjonsa tanssivan tulen valossa. Kahlituille nämä varjot ovat koko todellisuus. He eivät ole koskaan nähneet mitään muuta. Heille koko todellisuus on vain hämärä luola, jossa he elävät varjojen parissa. Me eläisemme maan päällä olemme kuin nuo vangit. Vangit eivät tiedä, että nämä varjot ovat pelkkiä epätäydellisiä heijastuksia esineistä, jotka kulkevat heidän takanaan. Todellisuudessa on kuitenkin paljon enemmän kuin nämä varjot, mutta he eivät tiedä sitä mitään. Kuvittele nyt, että yksi vangeista vapautetaan. Aluksi hän ei tiedä mitä tehdä, ja kun hän kääntyy katsomaan tulta, hänen silmänsä sokaistuvat voimakkaasta valosta, koska hän on tottunut vain himmeisiin varjoihin. Häntä sattuu, ja hän haluaa palata takaisin varjojen maailmaan, sillä se on hänelle tuttu ja turvallinen.
Mutta jos hänet pakotetaan jatkamaan matkaa ja astumaan ulos luolasta päivänvaloon, hän kokee vielä suuremman kauhistuksen, nimittäin auringon valon. Kun vapautettu vanki vihdoin tottuu valoon, hän alkaa nähdä asioiden todellisen muodon. Hän näkee ensin todelliset asiat, joista luolan siluettiesineet olivat vain jäljitelmiä. Ja lopulta hän kääntää katsensa taivaalle ja näkee itse auringon. Tässä analogiassa aurinko on kaiken todellisen tiedon ja ymmärryksen lähde. Se on korkein hyvä, jonka valo valaisee kaiken ja luo todellisen olemassaolon. Tämä vanki, joka on päässyt luolan ulkopuolelle nähden todellisen maailman, ymmärtää nyt, kuinka rajallinen hänen entinen käsityksensä todellisuudesta oli. Hän tuntee syvää sääliä muita luolaan jääneitä kohtaan ja haluaisi auttaa heitä ymmärtämään totuuden, jonka hän itse on löytänyt. Mutta palatessaan luolaan ja yrittäessään kertoa toisille vangeille siitä, mitä hän on nähnyt, he pilkkaavat häntä. He pitävät häntä hulluna, sillä heidän mielestään vain varjot ovat todellisia, eivätkä he usko hänen kertomustaan maailmasta niiden ulkopuolella. Jos haluan asettaa rouva filosofian näkemyksen luolavertauksen kontekstiin, niin Fortunan suotuisen antamat lahjat ovat niitä asioita, joilla kahlitsemme itsemme tiukemmin vihloviin rautoihin kylmässä luolassa. Tätä ei kuitenkaan tule tulkita argumenttina asketismille. Rikkauksista, kunnia-asemasta tai arvovallasta voi olla välineellistä hyötyä luolassa saavutettavan aseman parissa. Kun todellinen tietäjä saavuttaa hyvän aseman yhteiskunnassa, saapuu Platonin valtiossa esiintyvä ja paljon puhuttu filosofikuningas, joka mahdollistaa ihmiskunnan hyvinvoinnin ja potentiaalin toteutumisen. Maallisilla saavutuksilla ei kuitenkaan ole mitään yhteyttä todelliseen henkisen päämäärään, eli itsetuntemukseen. Fortunan miellyttävät lahjat eivät ole siis ongelma, jos emme anna niiden harhauttaa itseämme identifioitumaan maallisen asemamme kanssa. Tämä ei siis ole mitään tekopyhää joogista itsekieltäytymistä ja kuritusta, tai harhailua aistinautinnoista tyhjänä olevalla aavikolla. Tyrannin viitta on kirjelty itsepetoksen loistolla. Traditionaalisesti karikatyyrinen esimerkki rajallisuuden harhaan eksymisestä on ollut tyranni. Platonin valtiossa tyranni on äärimmäiseen hybrikseen langennut sielu, joka on orjuuttanut itsensä himojen ikeeseen. Peläten valta-asemansa menetystä, hänestä tulee vainoharhainen neurotikko, joka tekee kaikkeensa pitääkseen itsensä vallan kahvassa. Boetiuksen kirjan kontekstissa tyranni yrittää jopa kääntää kohtalottaren kehrän kulkua pysyäkseen vallan huipulla. Kaikki tämä on todella ajankohtaista Boetiuksen elämän käännekohtaan, kun hänelle ennen niin läheinen hallitsija on muuttunut tyranniksi. On hyvin luultavaa, että Theoderikin ja Boetiuksen suhde oli hyvin läheinen ja luottavainen. Eihän kuningas olisi muuten nimittänyt Boetiusta valtakunnan tärkeimpään virkaan. Boetius oli siis Theoderikin luotetuimpia neuvonantajia. Voidaan ehkä jopa puhua opettaja-oppilassuhteesta. Tunnetaanhan antiikista lukuisia tapauksia, joissa suuri filosofi toimi hallitsijan henkisenä ja filosofisena oppaana, kuten Aristoteles ja Aleksanteri Suuri, Seneca ja keisari Nero. Boetiuksen tehtävä oli pitää hallitsijan pää viileänä ja maadottaa hänet todellisuuteen, pitäen hänet itsetuntemuksen kaidalla polulla. Tämä ei kuitenkaan onnistunut, ja nyt hänen suojattinsa on vanginnut hänet yksinäiseen loukkoon. Täsmentääkseen itsetuntemuksen olennaisuutta ja tärkeyttä, rouva filosofia näyttää 3. kirjassa, ettei tyrannilla ole mitään todellista valtaa, ja ettei heidän asemassaan ole todellakaan mitään kadehdittavaa. Pikemminkin sen pitäisi herättää sääliä. Rouva filosofia mainitsee tarinan, jossa Syrakuusan tyranni Dionysos kutsuu hoviherransa Damokleen illalliskutsuille. Damokle saa kokea kuninkaallista yltäkylläisyyttä pöydän antimissa ja korkeinta kunniaa pukeutumalla kuninkaallisiin vaatteisiin, mutta hänen päänsä ylle asetetaan narusta riippuva miekka, symboloimaan korkeimman valta-aseman epävarmuutta. Tarinan jälkeen filosofia jatkaa proosaan. Mitä onkaan siis tämä valta, joka ei kykene ajamaan pois ahdingon ahmivaa kitaa tai välttämään pelkojen teräviä piikkejä? Joka tapauksessa tyrannitkin haluaisivat elämänsä olevan vailla huolia, mutta ovat kykenemättömiä siihen. Tästä huolimatta he aina ylistävät itseään valtansa suhteen. Vai onko sinun mielestäsi sellaisella ihmisellä paljon valtaa,
jonka näet haluavan jotain, mitä hän ei kykene saavuttamaan? Pidätkö häntä vaikutusvaltaisena, joka ympäröi itsensä henkivartioilla, mutta pelkää itse enemmän heitä, joita hän pelottaa, joka näyttääkseen vaikutusvaltaiselta joutuu turvautumaan palvelijoidensa auttavaan käteen? Todellinen valta omaan elämään ei siis liity millään tavalla valta-asemaan. Filosofian mukaan ihmisten todellinen voima tulee oman sielun kultivoinnista. Tietähän on areteen toteutuminen elämässä. Valta-asemasta kiistely on vain riita siitä, kenellä on parhaat paikat tietämättömyyden luolassa. 4. kirjan toisessa runossa rouva filosofia onnistuu vielä kiteyttämään idensä siitä, että tyrannit näennäisestä vallasta huolimatta ovat kaikista alistetuimpia sorron myötä, jonka he kohdistavat itseensä. Heidät näet korkealla valtaistuimensa huipulla kuninkaina, ylväinä loistokkaassa purppurassa, armottomin aseen ympäröitynä, uhaten säällyttömillä sanoillaan, raivoisa puuskutus sydämissään. Mutta jos näiden ylimielisten yltä itsepetoksella koristellut verhot poistettaisiin, niin näkisit valtian sielussa kahleita kantavan. Siispä yhtäällä himo riivaa sydäntä ahneuden myrkyllä, ja toisaalla myrskyaallot lietsoen viha ruoskii mieltä. Voi myös suru vangittuja uuvuttaa, tai petolliset toiveet piinata. Niinpä, kun ymmärrät yhden pään kantavan näin montaa tyrannia, niin hän ei tee sitä, mitä itse tahtoo, vaan on sorrettuna hirmuvaltioiden orjuuttamana. Tarinan mukaan Boethiuksen elämä kuitenkin päättyy hyvin pian kirjan kirjoittamisen jälkeen. Hänen sanotaan kohdanneen kuolema karmealla kidutuksella. Hävisikö Boethius siis? Hänen ei kyennyt pelastamaan itseään tyrannin hirmuvallan alla. Mielestäni vastaus on ei. Boethiuksen tarinaa voi myös tulkita mytologisen tai symbolisen kielen perspektiivistä. Tällöin se kertoo tarinaa sielun, taivaallisen kipinän matkasta itsetuntemukseen ja taistelusta tietämättömyyden tai rajallisuuden voimia vastaan, joita tässä tarinassa edustaa tyranni, eli hybriksessä oleva, maallista käskyvaltaa omaava taho. Kirja tähdentää myös tosiasiaa, että jokainen, jopa viisaimmat filosofit ovat alttiita maalliselle houkutukselle. Tarinan mukaan Boethius itsekin oli joutunut hybrikseen, saavutettuaan kaikki se loisto ja maine, kun hänen viisautensa ja kykynsä tunnustettiin valtakunnan johtoa myöten. Kenties Boethius oli harhautunut itsetuntemuksen tiellä tavoittelemaan peilikuvansa harhakuvien peilistä. Kenties hän ansaitsi rouvafilosofin tropit ja lääkkeet sekä Fortunan selkäsaunat. 3. kirjan 11. runossa rouvafilosofia antaa vastauksen siihen, mikä on sielulle varma ja vakaa tie kohti korkeinta hyvää, poispäin tietämättömyyden ikeestä. Kun kuka tahansa etsii totuutta mielensä syvimmässä kappelissa ja tahtoo, ettei mitkään harha-askeleet häntä eksytä, kääntäköön hän sielunsa silmien valon itsensä ja sfääriin kiertäen yhteen kerätköön intomielensä avarat liikkeet. Ja opettakoon sielulleen, minkä tähden se on ulkoisesti raatanut, on jo sen omistamaa kätkettynä omissa aarteissaan. Silloin se, mitä erehdyksen synkkä pilvi peitti, loistaa puhtaampana kuin itse foivos. Sillä unohduksen taakkaa kantava ruumis ei ole ajanut mielestäsi pois kaikkea valoa. Totisesti on totuuden siemen juurtunut jumiin sydämeesi, joka herätetään pyhän opetuksen hengellä. Vai miksi muuten annatte oikeat vastaukset luonnostaan, jos ei haudattuna syvälle sydämiisi eläisi kipinä? Ja jos onkaan totta, mitä Platonin muusa laulaa, mitä ikinä kukaan oppii, hän vain muistaa sen, mitä unohti. Boethius siis ei antanut periksi unohduksen hirmuvallalle, vaan pysyi uskollisena omalle todelliselle luonnolleen vastustaessaan tyrannia viimeiseen hengenvetoon asti. Itsetuntemuksen hedelmät ovat jotain, mitä maanpiirin sisältä ei voi mitata tai ymmärtää. Tämän keskiössä on kohtalotar ja kuinka me suhtaudumme hänen kehränsä pyörteisiin. Tyranni antaa itsensä langeta kohtalottaren leikeissä näkemykseen, jossa elämästä tulee kylmää nollasumapeliä, joka toimii viidakon lakien mukaan. Täällä
jokainen periksi annettu milli on potentiaalisesti riski saavutetulle valta-asemalle. Tämä on totinen tosiasia, jonka me kohtaamme sydämessämme päivittäin. Kun Fortuna vastustaa maallisia pyrkimyksiämme, hän usein riisuu meidät kahleista, vapauttaen profaanien velvollisuuksien orjuudesta. Tämä prosessi kuitenkin raastaa sielua kuin karhea harja. Jos hädästä huolimatta kykenemme näkemään oikein ja oivaltamaan tämän uudistumisen tarjoaman mahdollisuuden, meille avautuu hetki ymmärtää menetetyn merkityksettömyys suhteessa todellisuuden syvimpään olemukseen. Silloin tapahtumat paljastuvat meille katarsiksena, puhdistumisena, joka auttaa meitä päästämään irti niistä kahleista, jotka estivät ymmärryksemme kääntymisen kohti todellista itseämme.